Oikein hyvää päivää kaikki ystävät ja myös vähemmän ystävät, kaikki tutut ja myös tuntemattomat. Mä luulen, että näitä tuntemattomiakin on jonkun verran. Hyvää päivää heillekin. Kuulin juuri, että eräs kaverini on siirtynyt uuteen firmaan töihin, sellaiseen, missä pyritään etsimään säästökohteita ja säästämään energiaa, mutta erityisesti välttämään fossiilista energiaa. Eli pyritään tutkimaan sitä, että miten saadaan tuotanto pyörimään ilman fossiilista energiaa. Se jännä juttu on, että 13 kuukauden aikana kolme muuta mun kaveria on siirtynyt tällaiseen firmaa, jossa pitää olla tietysti, koska ollaan johtoportailla, niin sitoutuneita energiamuutokseen. Se yhteinen juttu, mikä saa mut ajattelemaan, että Suomessa on tapahtumassa iso muutos ajattelussa ympäristön suhteen ja energian suhteen, on se, että nämä kaikki neljä ihmistä ovat olleet sellaisia, jotka on olleet kiihkeitä tuomitsemaan tämmöisen energiavenden. Siis ovat itse muun muassa sanoneet kaikki neljä, että he käyttävät esimerkiksi polttomoottoriautoja tappiin asti, ja tämmöinen fossiilittomaan energiaan siirtyminen on ihan suurinta höpöhöpöä, mitä he tietävät. No, nyt he kuitenkin ovat sitoutuneet näiden neljän eri yhtiön arvoihin, jossa on ihan selvästi sanottu, että tästä fossiilisista energiasta tulee luopua, ja se on näiden yritysten toimialaa myös. Mä tietysti nostan hattua herroille. Tähän me ollaan tulossa. Mä oon itse 15 vuotta nähnyt, että ollaan tulossa fossiilittomaan talouteen nopeammin tai hitaammin. Mutta että näyttää siltä, että nyt tää on tapahtumassa. Nyt tämä on tapahtumassa sitten näidenkin ihmisten osalta, jotka olivat kiihkeitä vastustajia, mutta hyvä niin. Kiitos.